Mittaa asennusaukko ja katkaise kiskot oikeaan pituuteen. Mittaa ja merkitse lattiakiskon sijainti lattiaan. Varmista, että kisko on suorassa linjassa ja oikealla etäisyydellä seinistä ja muista esteistä. Käytä kiskoa mallina ja merkitse kiinnitysruuvien paikat lattiaan. Poraa reiät. Kiilojen avulla voit säätää kiskon suoruutta. Valitse oikean paksuinen kiila ja aseta se lattiakiskon alle. Käytä vatupassia varmistaakseesi, että kisko on täysin vaaterissa. Ruuvaa kiinnitysruuvit tiukasti lattiaan. Varmista vielä kerran vatupassilla, että kisko on täysin vaaterissa ja tiukasti kiinnitetty. Aseta yläkisko suoraan alakiskon yläpuolelle. Varmista, että etäisyyden ero etureunojen välillä on 10 mm. Merkitse yläkiskon kiinnityspisteet, poraa reiät. Ruuvaa yläkisko tukevasti paikoilleen. Varmista linjaus ja etäisyyden ero. Työnnä lasielementtien pyöräkasetit kiskon päistä. Nosta lasit paikoilleen järjestyksessä aloittaen reunimmaisesta elementistä. Nosta lasi varovasti yläreuna edellä yläkiskoon ja laske se alakiskolle. Varmista, että lasielementin yläreuna ja alareunan pyörät ovat samalla raiteella. Paina päätykappaleet kiskolle. Voit käyttää apuna lyömävälinettä, kuten kumivasaraa tai puupalikkaa. Paina kaapparit profiilin päätykappaleet lasikiskon päähän. Lukitse päätykappaleet mukana tulevilla ruuveilla varmistaaksesi niiden tiukan kiinnityksen. Ennen kaappareiden asentamista seuraaviin liukuelementteihin varmista, että lasielementit ovat oikeilla paikoillaan limittäin. Kun päätykappaleet ovat paikoillaan, kaapparit estävät elementtien vapaata sijoittelua.